Ja 50 liittyy kas. Joo, tuommoinen pahoinpitelytehtävä. Tuli toiselle partille, mutta lähdetään tukemaan. Hätäkeskukselta tuli ilmoitus, että erään koulun parkkipaikalla on tappelu ja siellä on paljon porukkaa paikalla. 503:lle, kun mennään kohteeseen, niin käskytys kiinni, että jos ei henkilö tottele käskytystä, niin murretaan vastarinta lievintä tehokasta voimakeinoa käyttämällä. Siitä tuo toppi. Ottakaa tää vasemmalta tuleva autotoppi. Tuolla takana oma pojan porukka. Kun päästiin paikalle, niin siinä oli sekalainen häräpallon nuoria, jotka pyöri sinne ympäriinsä. Ja... Morjesta! Mitä täällä on tapahtunut? 2 vuotta sitten oli joku vanha tappaus. Ja sitten nyt hänen serkkunsa kaveri tuli uhkailemaan mieritellä välissä. Mutta sitten huuti mulle ja sitten lähti tuonne kentälle. Joo. Missä tää on tää pahoinpidetty henkilö nyt? Minä olen. Sinä oot. Joo. Onko sulla vammoja? Eikö se vain toni jäsen, mutta muuta. Joo. Ei oo siis mitään. Ei oo astaloita, teräaseita, puukkoja. Ei oo piikkejä. Vain toni jäsen. Onko sulla vaatimuksia? Ei oo. Et halua, että kirjataan rikosilmoitusta, etkä halua, että annetaan sakkoa eikä mitään muutakaan. Ei tarvitse. Selvä homma. Selvisi sitten, että tämä mahdollinen tekijä on meidän vanha tuttu ja päätettiin käydä sitten juuttumassa häntä vielä. Hän kertoi, että oli kyseessä tämmöinen vanha välien selvittely ja oli siitä nyt sitten tämä riita johtunut. Ja nyt meni sitten vähän painiksi. Ei mennyt vielä edes painis, kun kävelin perässä ja koitin kysyä, mikä siinä oli, toinen jos karkku ja ihan asiallisesti koitin selvitti sitä, mutta... Tämä henkilö, kenen kanssa sä nyt otit yhteen, niin hän ei vaadi sulle rangaistusta eikä mitään korvausvaatimuksia. No, kun ei mitään tapahtunut, kun en lyönyt enkä mitään. Päätettiin tarjota tälle epäilylle tekijälle sitten yksi poistumisreitti ja kysyttiin, että mitä hän haluaa jatkossa nyt tänä iltana tehdä. Kottin. Se on just oikea osalta. Jos se olisi ollut joku muu vastaus, niin olisit lähtenyt putkaan. Joo. Lähde kotiin nukkumaan, niin asia jää sitten tällä tähän. Joo. Niin. Ei vammoja, ei vaatimuksia. Ei ollut edennyt ihan niin pitkälle kuin mitä esitiedossa annettiin ymmärrettä, mutta niin toisaalta ihan hyvä näin. Niin oli taistelun reviiristä. 2 urosta niin kun taisteli siitä Alfa-uroksen tittelistä. Niin kyllä, joo, no sekin vaan. 96 taksille. Joo, 96 vieläkin. Ajoneuvon verokin on erään. On sillä joku kyyti päällä. Kun saatiin tämä auto pysäytettyä, niin auton kuljettaja kertoi, että hänellä oli kyydissä 2 hankalaa asiakasta, jotka oli ajellut taksilla jo jonkun aikaa ja olivat kieltäytyneet maksamasta sen kyydin. Ihan arvelin vielä ne takaisin sinne, mistä on lähtenyt. Joo, sulla vaan aika paljon oli vauhtia tuossa. Se on siinä rajalla, että pitäisi ajokielto määrätä. Ne oikeasti on aika ihmeellistä pelleilyä, että otetaan taksi tuosta ja sitten ilmoitetaan, että me päin makseta. Joo. Sulla ei ole mitään pelleilyä, että tämmöinen. Ei, se on ihan alkoholisti elämä. Ihan sama mulle. Oletko sä vetänyt jotain? Ei ole oikeesti. Se on minun naisystävä. Propoli ja sit vielä kaiken lisäksi. Eikö oikeesti nyt pitää? Joo, nyt me pitäis vähän miettiä tuossa sun... Joo. Tää on nyt vähän kinkkinen tilanne. Sitä nopeutta oli kuitenkin sen verran, niin pohdittiin tämän vakavan piittaamattomuuden roolia tässä ja sitä, että joudutaanko me nyt määräämään sitä kuljettaja myös väliaikaisen ajokielto. Siihen nähden, että kaikki elanto on tästä kiinni ja elätettäviä on, niin rangaistus on aikamoinen. Me kirjataan siitä ajokorttilain nojalla kirjallisen huomautuksen. Sakolliseksi. Niin. Taksin kuljettajalle kirjoitettiin sakko liikenneturvallisuuden vaarantamisesta ja jätettiin ajokielto määräämättä. Siinä mentiin sen verran metsää, että sen varoituksen voi antaa hallinnollisesti eikä poliisimies suoraan autosta. No, ylitettiin toimivaltuutemme siinä ja jätettiin määräämättä ajokieltoa, mutta jälkeenpäin selvitimme asiaa lisää ja näin olisi myös meidän ajokorttikäsittelijä asiassa toiminut. Puolet meni tässäkin asiassa nyt poskelle, mutta puolet meni oikein.
Te saat ajaa tämän vuoron sille loppuun, mutta se, että sano, että poliisilla tämmöiset terveiset, että siitä on 460 euroa, veroja pystyy. Kuljettaja oli kovasti kiitollinen tästä meidän tekemästä ratkaisusta ja oli sen verran sydämellinen, että ei vaatinut asiakkaita edes maksua tämän jälkeen. Asia on nyt tältä erää ohittu. Ja te jatkatte tästä nyt sitten kotia kohti nukkumaan. All right. Tähän kävi hyvin. Mm. Tämä oli muuten ensimmäinen kerta, kun annan varoituksen.